30 sekuntia. Karttaa ei saa irrottaa, ottakaa ote kartasta. Ready seconds till start. 30 seconds. Don't detach your map, but you can touch your map. Tää on kyllä legenda. 15 sekuntia. 15 sekuntia. 15 seconds to start. Nyt tuli kyllä joku päätä. Kyllä tässä on paras paikka keskeltä. Hyvä Janne! Jykky tulee! Meni tosta ihan mäestä. Mari huuti vähän liian aikaisin sille kyllä. Totta kai! Oisit seurannut vähän noita numeroa. Niinpä kun 300 meni, niin... Eikö se nyt hyvä biisi. Niin mikä ei jos se 1502 Jukolan joukkuetta. Kohti K-pistettä. Jukolan viesti Salpa Jukola 2011 on saanut ja Jukolan juntit painavat kohti K-pistettä ja sieltä sitten kohti ensimmäisiä ratteja.